Tuletko sinä jo sieltä? Joo. Tulen. Ja milloinkohan sekin on? No, mennäänkö me? No tietenkin, minähän olen odottanut tässä sua puoli tuntia. No, minne suuntaan sä haluat mennä? Ihanpa sama. Mennään vaikka eteenpäin. Selvä. Tai kiveystä eteenpäin. Ehkä se on järkevin asia. Joten... Mennäänkö me vielä eteenpäin? Kai me sitten mennään. Selvä. Kannattaisiko meidän sitten mennä eteenpäin? Kai. Ups. Minne me voitais mennä? En mä tiedä. Mikä olisi hyvä paikka? En mä tiedä. Ois voinut edes pyytää anteeksi. No, kai me sitten vaan mennään eteenpäin jonnekin. Joo, kai me sitten. Missä Leksi on? Mun pitäisi olla sen kanssa kaikkialla. Missäköhän se edes on? Ihan kun mä olin sanonut on. En mä sanonut. Mutta niinku missä Leksi on? Jos mä olisin tarpeeksi fiksu, niin mä tietäisin missä mä edes oon. Ei se nyt niin rankkaa ollut. Niin, sun mielestä. Ehkä koska sä pystyt lentämään. Niin, onko siinä jotain eroa? No ehkäpä on. Mikä? Se, että mun pitää kiivetä ja sä vaan siellä liitelet rauhassa. Niin. Joten sä voit joskus kokeilla samaa siivet sidottuna, niin kokeillaan mikä on helpointa. Selvä. Noniin. Alkaa tulla aika pimeetä. No menemme nopeasti sinne. Olisiko tässä hyvä paikka leiriytyä? Joo, jäädään tähän kun on kesä tulossa ihan iltakin. Minä hakemassa poltopuita. Voi ei, mä unohdin sen laukun. Voi ei. Voi ei. Ai! Iida, sä toit ne. Mitä sä olet? Mitä tuolla teidän laukussa on? Se on niin painava. No.
näyttää siellä näyttää olevan muroja. Mistäkään lähtien murot on painanut hirveän paljon? Ei varmaan täällä vaan muroja oo. Katon. No näytä. No. Ei kai siinä ole enempää, koska muuten mä kuolen. No, kiva kun kävit. No niin, minä sain jotakin. Muuten jäikö multa jotain välistä? No, jotain. No mä kerron, kun tehdään tätä valmiiksi. Tuu. Joo. Täällä on lintuja. No, syttyykö se tuli? Kyllä se kohta. No hyvä, minä menen vähän kauemmas. Nyt sieltä alkaa tulla kipinöitä, mene jo pois sieltä. Selvä. No niin, tulihan se. No, ruvetaanko jo syömään? Selvä, minä katsoa jääkaapista mitä siellä on. Alkaa tulla aika pimeää, mutta nythän on vielä niin kuin syksy, niin ei ole hirveän pimeää vielä. Niin. Kaikki tippuu. No, mä otan sitten nämä tästä. Hei! Onks teillä tilaa mulle? Mä en kerkeä enää kotiin, joten voinko mä tulla? Kait. No hyvä. Joo. Mitäs sä haluat? No vaikka kalaa. Ok. Noin. Nyt on kaikille kalaa. Ja eka ne pitää laittaa tänne. Missä se yksi tuolla? Noin. Ei tässä ole edes hyvä istua. Mä voin istua tässä ja nukkua tässä. Selvä. Ahaa! Pinkkipeitto. On vielä valoisaa, mutta oikeasti on ilta. Minä rupean nyt nukkumaan. Selvä. No niin. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Aikaisin aamulla.
Pärjääköhän toi Iida? Milloinkohan se ei pärjäisi? No, mennään.